Siis vittu, että vituttaa niinku ihan oikeesti niinku. Voi vitun tyhmä. Siis niinku. Täällä on vittu joka puolella tämmöstä vitun saatanan koiran keidaa vittu. Saatanan jumalauta perkeleen neekeri niinku. Siis niinku, ei tosta vittu pääse millään yli. Vittu, sit pitäis hypätä ihan saatanan kovaa ja vittu jalka murtuu. Siis. Hyi helvetti niinku. Vittu yritetään saatana. Sitten. Nyt kyllä vittu lähtee kovaa. Tähän te ette vittu pysty. Sen mä voin sanoa. Siis voi vittu, ihan oikeesti. Joo vittu. Paskaa meni kenkään ja sitä meni nyt jo muutenkin vittu. Ei näet saa vittu puhtaaksi saatana. Leikeri. Vittu. Ei oo koskaan vituttanut nää paljon niinku. Joka puolella on tämmöstä vitun paskasontaa. Vittu. Niinku. Nyt te varmaan huomaatte minkälaiset ihmissuhteet mulla on tän takia. Vituttaa joka tämmönenkin helvetin asia. Siis niinku. En mä voi julkaista tätä minnekään, kun siitä tulee varmaan jotain saatana jonkunmoinen paskamörkö. Todennäköisesti. Helvetti oikeesti. Siis ei mulla tässä mitään muuta kuin vittu saatana jumalauta perkele vittu helvetti. Saatanan 16 vitun helvetin 16 vitun paska jumalauta vittu. Vittu!